Radiokirkkokuoro. Hyvä Radio Dayn kuulija, tervetuloa Radiokirkkokuoron toisen tuotantokauden kolmannen osan pariin. Näiden 10 ohjelman aikana tutustumme liturgisiin sävelmiin messussamme ja käymme läpi virsikirjaa historiallisena teoksina, tutustuen muutaman esimerkin avulla eri kristillisen kirkkomusiikin aikakausiin. Minä olen Matti Turunen, kanttori, oopperalaulaja ja laulupedagogi. Viimeksi opimme pyytämään Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen siunausta kuorokerrallemme. Tällä kertaa tutustumme keskiaikaan ja messun osaan Herra armahda. Oletko ihmetellyt, miksi messussamme ensin pyydetään syntejä anteeksi, julistetaan synnin päästö ja vielä sen jälkeen lauletaan Herra armahda? Itse sitä pienempänä ihmettelin ja olen monilta muiltakin hämmästyneen kysymyksen tätä koskien kuullut. Vanhassa messukaavassa messun pysyviä osia olivat Kyrie, Gloria, Credo, Sanctus ja Agnus Dei, eli suomeksi Herra armahda, kunnia, uskontunnustus, pyhä hymni ja Jumalan karitsa. Näiden messuosien varaan ovat monituiset säveltäjät säveltäneet historian aikana lukuisia messuteoksia klassiseen ja jopa konsertoivaan tyyliin. Tämän lisäksi messuun kuuluu niin sanottuja vaihtuvia osia, joista jo käsittelimmekin introituspsalmin, ja tämän lisäksi on päivän teksteihin liittyviä kirkkovuoden mukaan liikkuvia osia, ja myöskin offertorio, eli uhrivirsi tai uhrilahja. Kuitenkin messuun kuuluu, että ennen ehtoolliselle tuloa ihmisen on tunnustettava syntinsä Jumalalle, ja näin puhdistuttava arjen sielun silmille heittämästä tomusta. Luterilaiseen messuun kuuluu yhteinen rippi, jossa tunnustamme syntimme kasteen armon kautta turvautuen Kristuksen sovitustyöhön. Näin messussamme synnin tunnustus on siis sijoitettu johdanto-osaan välittömään läheisyyteen Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen toivotusta, eli kasteen muistamista, tai sitten vaihtoehtoisesti se voi myös olla saarnan jälkeen lähempänä sitä ehtoollisosaa. Jos tämä synnintunnustusosa on tiivistettävissä sanaan anteeksi, on puolestaan Kyrien rukous Herra armahda merkittävästi laajempi ja syvempi. Se sisältää pyynnöt käänny puoleeni, kuule minua, tule avuksi, älä unohda, anna voimaa ja siunaa. Ja samoin se sisältää vielä lupauksen, minä olen Herra, sinun Jumalasi. Kyrie-osan voi toteuttaa Kyrie-litaniana tai Herra armahda -laululla. Seuraavassa tutustumme hieman eri sävelmäsarjojen Herra armahda -lauluihin. Ensimmäisen sävelmäsarjan melodia perustuu tuntemattoman kirjoittajan 1300–1500-lukujen tienoissa kirjoittamaan Orbis Factor Kyrie-rukoukseen, joka on ehkä kansainvälisesti tunnetuin ja vielä aikanammekin käytössä oleva, ympäri maailman käytössä oleva Kyrie-rukous. Toisen sävelmäsarjan Kyyri on enemmän suomalaisen kansantoisinnon omainen kaikkinen niekkuineen. Kolmannen sävelmäsarjan juhlava ja majesteettinen Herra armahda kohoaa kolmannessa toistossaan korkeuksiin.
No niin, nyt olemme tutustuneet näihin eri melodioihin ja jäämmepäs nyt käyttämään sävelmäsarja kakkosen mukaista kyyrietä ja teemme sen mukana pienen lämmittelyharjoitteen. Laita kädet ristiin ja jos selkäsi antaa periksi, nojaa istuessasi kädet polviisi ja ota näin niin sanottu isäntämiehen asento. Ajattele samalla lämmöllä selkääsi ja hartioitasi ja pohdi sanaa nöyryys, minkälaisen tunnesisällön, hoitavan tunnesisällön se sinulle antaisi tähän herkkään seuraavaan rukoukseen. Kun laulan aina yhden kerran tämän kyyrien rukouksen, niin meditoi ajatusta, jonka sanon. Käänny puoleen. Tämän viikon teemana virsikirjamme puolelta on keskiaika. Historiassa keskiajaksi määritellään Rooman valtakunnan hajoamisesta alkanut ajanjakso, johon noin suurin piirtein luetaan kuuluviksi vuodet 500–1500. Keskiajan erityislaatuisuus taidehistoriassa on, että taiteilijuutta pidettiin Jumalan lahjana. Jumala käyttää taiteilijaa korkeamman tuotoksen aikaansaamiseen. Kunnia taiteesta kuuluu Jumalalle, ei taiteilijalle. Tästä syystä esimerkiksi keskiaikaisissa virsissämme ei lue säveltäjän nimeä. Sama näkyi myös kuvataiteen puolella. Keskiajan tavoitteisiin taiteessa kuului myös puhtaus ja harmonia. Vain puhtaat intervallit moniäänisyydessä olivat sallitut ja tietyt intervallit olivat täysin kielletyt. Musiikin puhtaus ja viritysjärjestelmät, koko musiikin silloinen teoria pohjautui maailmankaikkeuden kuvastamaan harmoniaan. Nykyisin tuntemamme duurin ja mollin lisäksi tuohon aikaan oli myös useita kirkkosävellajeja, joiden käyttö oli hyvin moninaista ja niillä jokaisella oli oma merkityksensä. Messut toimitettiin latinan kielelle ja nuottikirjoituksen kehittyessä luostareissa senkin ymmärtäminen oli kansalaisille vaikeaa. Tämä vieraannutti ihmisiä kirkosta, joka kuitenkin oli tuona aikana maailman korkein auktoriteetti ohi kuninkaiden ja muiden vallanpitäjien. Nyt voisimme seuraavaksi tutustuakin virsikirjamme virteen 112, Veni Sancte Spiritus Reple, anteeksi, toki suomeksi tietenkin, Tule pyhä henki luoksemme. Tämä löytyy myös internetissä osoitteessa www.virsikirja.fi, eli siis virsi 112, Tule pyhä henki luoksemme. Tämä virsi on 1000-luvulta peräisin ja Suomessakin se on ollut mukana Mikael Agricolan rukouskirjassa 1544, Matias Westin käsikirjoituksessa 1546 kieppeillä ja jo tätä ennen Missale Aboensessa
1488 ja viimein myös Maskun Hemmingin virsikirjassa 1605. Tätä virttä on laulettu ennen saarnaa ja helluntainpäivän virtenä. Virsi on hyvin tyypillistä keskiaikaista musiikkia. Pyhän Hengen rukouksia on olemassa muitakin, mutta tämä on jotenkin valikoitunut virsikirjaimme kauneimpina sellaisena. Kuten huomaatte, niin tätä laulua on vähän vaikea opettaa näin radion välityksellä. Sama tilannehan se oli keskiaikanakin, ei sitä oikein kielestä ja melodiasta tahtonut tavan kanssa ymmärtää. Näinpä ollen niin olenkin valinnut tähän tästä virrestä Martti Lutherin alun perin muotoilemaan tekstiin pohjautuvan virsikirjamme virren 114. Oi pyhä henki, Jumala, yhteiseksi virreksemme. Eli 114, oi pyhä henki, Jumala. No, jos sinua nyt tässä virressä puolestaan hämää se, että tässä ei olekaan tahtiviivoja merkitty, eikä tahtilajiakaan sen kummemmin, ainoastaan tuo alla breve, 2/8, niin koetetaanpa lukea tämä teksti rytmissä siten, että napautamme kutakin oikean käden sormea vuorotellen vaikka pöytään, näin huomaamme, että tämä laulu meneekin viiteen, aivan kuten kalevalaiset melodiatkin. Siksi se on meille suomalaisille kuitenkin lopulta helppo oppia. Kokeillaanpa. Oi pyhä henki Jumala, nyt meille rauhaa lahjoita. Virvoita seuraa kuhuntaasi, voimalla rakkauteesi, halleluja. Yhdistä uskoon yhteiseen ja yhden Herran kiitokseen. Uskoviesi sydämet, toisilleen vieraat ehetäiset. Halleluja. No niin. Siispä otamme nyt virren 114 ja siitä ne kaksi ensimmäistä säkeistöä, jotka juuri pohjaavat tähän edellä kuvailemaani keskiaikaiseen virteen Veni Sancte Spiritus Reple. Tämän virren tulkitsen kanssanne yhdessä kanttori Janne Piipposen kanssa.
henki Jumala, nyt meille rauha lahjoita, virvoita seurakuntasi voimalla rakkautesi. Yhdistä uskon yhteisen ja yhden Herran kiitoksen. Uskoviesi sydämet toisilleen vieraat etäiset. Näin kauniisiin tunnelmiin saimme lopettaa tällä kertaa. Kiitos jälleen, että seurasit radiokirkkokuoroa. Jos sinulla jäi vielä asiantynkää tai tahdot kertoa joitain ideoita radiokirkkokuoroa koskien tai kysyä jotain erityisasiaa, voit lähettää viestisi osoitteeseen radiokirkkokuoro@gmail.com. Ensi kerralla radiokirkkokuorossa käsitellään messun gloriaa, eli ylistysosaa. Tutustutaan renessanssiin ja lauletaan yhdessä virsi. Siispä tervetuloa mukaan kuoroharjoituksiin. Minä olen Matti Turunen ja toivon sinulle oikein elämysrikasta viikkoa. Radio Kirkkokuoro.